Sitten me tehtiin ohjelmani siitä, kun mä tuun rahattomana takas Suomeen. Eli mulla oli tilillä nää hiluja. Ja mulla oli kuitenkin muksu. Ja jostain... Ja töihinhän mä en halunnut mennä, vaan jostain piti keksiä uutta bisnestä. No sit avattiin tämmönen miksubaari tänne Suomeen. Ja meillä ei ollut mitään rahoittajia, meillä ei ollut käytännössä mitään. Oikeastaan se ohjelma ehkä voi... Se kertoo monesta asiasta, mutta mun näkökulma siihen on semmonen, että miten sä voit avaa Suomessa baarin ilman rahaa. Me saatiin tämmönen halpa kiska, keskellä ei mitään teollisuusaluetta, mutta kuitenkin tuossa on 2000 opiskelijaa tuossa ihan, niin kuin mä voin heittää kiven, niin se menee opiskelija-asuntoihin. Ja me kellattiin, että me saadaan heidät meidän asiakaskunnaksi, ja sitten täällä asuu rikkaita herrasmiehiä. No, vielä kaikki ei ole saatu tänne asiakkaiksi. Siis täällä on kartanoomistajia tällä alueella, mutta ollaan muutamia saatu, ja ne on elättänyt tämän. Heidän avulla ollaan saatu maksettua laskuja ja kaikkea. Mun kohderyhmä on tämmöistä, jolle vissä vaihtuu. Mä otan ihan huikaa tässä välissä. Tämä kaljotteluohjelma, mitä muut ei tehdä tai tee, niin miksi me tehtiin neljäs kausi, niin ilmeisesti tämmöisellä on kysyntää. Ja Paijakin tuli korjaa tota lampua ja sanoi, että mistä sä löysit tämmöisen työpaikan, missä sut lennätetään Espanjaan, majoitetaan ja maksetaan sun viinat ja maksetaan vielä rahaa sulle. Mäkin haluan hakea sinne töihin. Olin myyjä. Tai se, joka myi meille tämän sopparin, niin sanoi, että on se ihaltavaa katsoa, että jätkät tekee ilman rahaa tuommoisen baari, ilman, että teillä on sijoittajia eikä mitään. Ja saatte kuitenkin pyöriä, ja teette vittu vielä siitä TV-ohjelmaa, niin kyllä hän tulee katsoa ihan vaan sen takia, kun se tietää, että tämä vaatii rahaa. Ei vittu jätkillä ole mitään rahaa, että tämä oli niin kuin onneton tämä koko yritys. Mutta sen takia me avattiinkin tänne keskelle tämmöistä teollisuusaluetta, kun stadi kun avaisi, niin siellä olisi muuten sama vuokra, mutta nolla tai parikin nollaa perässä. Mutta se asiakas tietenkin virta olisi vähän erilainen, mutta me ei pystyttäisi hanskaan sitä, kun ei me olla ammattilaisia. Eli tämä on paikka, missä amatöörit tavallaan tekee tätä hommaa ja sitten jossain vaiheessa tämä vaan pyörii. Oikeastaan kun lähdettiin tekemään puhelinmyyjiä, niin koko tuotantotiimi ei tiennyt, mitä me tehdään ennen kuin löytyi se kusipullo sieltä Espanjasta. Torakoit oli joka puolella ja kaikki oli päin helvettiin ja mikään ei toiminut. Sitten tajuttiin, että hei, me tehdään oikeastaan hyvää viihdettä. No katsotaan, kun Miksu on vakava pomo, joka tulee Espanjaan. Vittu, se onhan kännis koko ajan. Sitten tajus, että hei, tää on just tämmöistä, niin kuin, että ruvetaan tavoittaa semmoista kohderyhmää, joka ei katso telkkaria, mutta katsotaan, mitä tapahtuu. Vittu, tavoitettiin. Se ei ole Helsingin alueelta, kun kaikki niin kuin katsoo luureja. Mutta se on Lahdesta ylöspäin nuoret. Ne katsoo niin kuin meidän ohjelmia.